Niin me ollaan taas mennyt sakassa, sitä ei ole päästy kauheasti. Mutta täällä on aika kylmä kuva tänään. Täällä on todella paljon pakkasta. Ja tää näyttää täältä, mutta mä en saa näyttää tätä alta rakentapää varmaan tämmöstä. Ja en tiedä näyks, koska mä kuvan. Ja nyt me ollaan menossa etsiä sitä. Mä laitan teidät hetkeksi pois. Ja älkää välittäkää näistä äänistä, täällä on vieläkin äänet, aurinko vähän paistaa. Elikkä me ollaan tässä pihassa, mihin se pallo on menossa. Ja me koitetaan nyt etsiä sitä täällä kivasti. Akka, mä löysin sen. Missä se on? Täällä. Elikkä se pallo on tossa. Ja arvatkaa mistä toi potkasi. Se potkasi, eikö toi meidän koulu? Se potkasi ton aidan yli sen tänne ihan mukavasti. Joten nyt se potkaisee sen takas sinne. Käytä uudestaan. Mä otan replun pois. Alkaa. Tää on Matti. Noin. Akka, vedä. Sinne meni. Pääsi tämmösen leikkypaikalla tai tämmösen paikalla. Tässä. Nyt tää rikkoo jäätä. Mä ollaan siis täällä meressä. No siis täällä tämmöisessä, täällä on vettä alla, me ollaan täällä ihan keskellä. Me ollaan täällä ihan keskellä. Ja Akka melkein tippui sinne ja noniin, vie. Saateli. Tämmöstä. Ja heippa. Eli nyt mä oon taas menossa täällä koulussa tänne kotimatkaan. Kuinka tilaa jaa? Eli 200. Tai joku ihan sekata. Ai niin, meidän piti mennä tolta tyypille. Mikä tää noi on? Kattokaa. Mikä toi on? Hei, eikö sä tiedä, että menee YouTubeen? Sano vaan moi. Täältä YouTubessa. Tätä YouTubessa. Haluatko sä YouTubeen? Haluatko sä YouTubeen? En mä halua YouTubeen. Haluatko tää YouTubeen? Ei mitä sanota nimiä. Aleksi Energiboy. Energiboy! Hei! Kai haluu YouTubeen. Mä vedän täällä mun kaverin. It's a boy who has energy power. Mä mennään nyt kotimatkaan. Tiedän. Nähdään kohta. Oi! Tää on jätkä. Ota syötön. Ei tää ole, koska meidän video oli ideana, että puhutaan tikkuta perseeseen mun videolla, mut ei tullut sit koskaan. Moi. Oho. Video. Mä hiukset huonosti. Me ei olla saatu lähettyä vielä. Mä syön ton napin tästä. Moi mä olin taas! Oikein se on vähän rakennusta. Moi. Tili perkele. Sä tiennyt, että mä oon Antonion Games. Intimainen perkele. Ja mä voin muuten linkata Antonion kanavan tohon. Mä syön ton napin! Ja jos mä unohdan linkata niin sen Antonion kanavan nimi, se tulee yhteen Antonion Games, eli Games. Joo, ei tosta monta kanavaa. Perkele. Sä tiennyt, että mä oon perkele. Ja tiennyt, mä oon Antonion Games. Akka tulee meille! Mä kuvataan YouTube-videoa. Hi guys! It's me, the little Alex. Nyt se juoksee! Bye bye Alex! Niin, et liukasta. Haluatko sä YouTubeen? Haluat sä mun YouTubeen? Sä meet nyt YouTubeen. Oikeesti. Meet, mä lupaan. Sä näet sit sun... Tiedätkö mun kanava? Aleksi Energiboy. Okay. Mennään yhdessä Täällä on mun videoita. Jep. Ei monta. Toi asuu tuolla. Ja me ollaan Turussa nyt Aureen rannassa. Mä kuvan tätä yhtä klippiä aika kauan.
Te ehkä näette. Joku mun kaveri tietää. Tämä on risuuskaija! No onko laikaa tai risua? Muutama risuuskaija! Siksi mä koppastuin tohon oksaan. Muutama risuuskaija! Mä oon risu! Okei. Siellä on vähän risuja. Risumies on tuonut tänne risui. Muutama risuuskaija! Ei. Moi! Mä en halua. Moi! Tuu pois siitä päällä. Aivan muistaaks varmaan? Me mennään tolle niin oli alussakin. Ja mä voisin kertoa... Oho. Mun kaveri mennessä tippuu. Mä voisin niin kertoa vähän mitä on tulossa meidän kanavalle. Varmaan ehkä tänään joku pillivideo. Ehkä. Mä tarkennan. Näin nyt näkyy ehkä vähän. Ja eli... Tää tehdään taas semmonen smoothie. Ei tehdä smoothie. Me ehkä tehdään pelivideo. Te voitte laittakaa jos te haluatte kyönää, laittakaa tämän videon viimeisimpää. Tai siis laittakaa tämän videon. Laittakaa tämän videon. Laittakaa tämän videon kommentteihin sitten, mitä kysymyksiä, koska mä tein Q&A. Mäkin voin tehdä mun kanavalla samasta kysymyksistä. Joo. Joten mennään vaan nyt noille. Joo, kysykää nyt kysymyksiä. Me ollaan täällä ja kerrostelussa nyt sormet ei jäädä, kun mä kuvaan. Maria. Sori, mä kuvaan nyt mun kännykällä heillä. Ja sä kun haluat tietää mikä iPhone mulla on, niin mulla on iPhone SE. Ei oo 5. Mulla on SE. Jos joku ei tiedä mikä on SE, se on ihan samanlainen kuin 6. On vähän pienempi muoto siitä. Mä näytän nyt ton sukuni.